go. Isäntä. Ore. Päätä. Ei vaan piuhallinen. Piuhalliset kuulokkeet. Joo. Tiedätkö se huoltokeskus? No se on se, mitä tuota... Mutta jos sä kuolet, niin siinä ei siinä mikään hoppua kato sit kuitenkaan. Ei. Mä sanoin väärin tonne ykkösen ihan aliin. Nähä. Täältä lähdetään ilmaan nytte. Kopteriääni. Olisin aika nopsaa, että noin. Yes. Yes. Päivä pulkas. Kyllä. Hyvä. Yes. Se on moro. Sit saunomaan.